Moro, on vappuajelulla tässä. Nyt on ajanut semmoset 25 kilometriä ja nyt rupean nauhoittamaan, kun tää varsinainen seikkailuosuus tästä alkaa. Ihan hyvin on mennyt tähän asti. Joo. Mä piirsin semmosen 100 reitin tohon. En oo vielä ihan varma, että mä kattelen tossa 5-60 kohdalla tulee semmonen risteys, että lähdenkö sinne satkulle vai sitten lähdenkö niin sanotusti maitojunalla kotiin. Mutta joka tapauksessa pyörällä ollaan täällä ajamassa ja katsotaan mihin päädytään. Just pidin tossa 50 kilometrin breikin. Vähän söin, venytteli. Laitoin nämä videokamppeet kasaan ja nyt lähdetään taas jatkamaan matkaa. Tässä olikin pieni sora-segmentti. Joo, mä yritän noita isoja teitä välttää kyllä loppuun niinku asti. Tosiaan 50 kilometriä takana ja nyt tuo tauko teki kyllä terää. Tuntuu taas jalat kuin uusilta. Varmasti hetken aikaa näin. Mut joo, tosiaan sain hyvän neuvon tähän, että kannattaa pätkittää matka, kun satanohan tuntuu hirmun pitkältä matkalta tolleen. Yhtenäisesti körötellä, niin että jakaa sen 25 kilometrin pätkiin ja kun eihän 25 kilsaa sitten on matka eikä mikään sinällään, niin nyt on 2/4 ajettu ja ihan hyvä meininki. Äsken mä en ruveta kyllä vähän hyytyy. Mä oon siis kerran aiemmin ajanut 100 yli 100 kilometrin lenki 2 vuotta sitten syksyllä. Lähin niin huonosti valmistautuneena ja niin vähillä kilometreillä ja ajoin 132 kilsaa sillä mun vanhalla pyörällä, mikä oli niinku se oli kyllä semmonen Via Dolorosa, että oksat pois. Tämähän olikin hauska reitti. Ui vitsi, tää alkoi upottaa vielä huolella. Jos vähänkin on vetisempää kohtaa, niin tuntuu, että aha, nyt mä lähdin jonnekin kyllä ihan vikapaikkaan. Ei vitsi, kun tää kartta ei voi niinku äsken se niinku no kun mä oon menossa ihan väärään paikkaan. No katsotaan. Selvisi. Joo. Mä jatkan tästä nyt vaan eteenpäin. Pääsenkö mä tolle tielle, mikä on tossa tulossa. Tästä tuli kyllä ihan seikkailu. Ei kun tää menee jonkun pihaan. Joo, en oo tän komootenkaan ihan sinuiksi vielä päässyt. Mutta joka ikinen moka, mikä tässä on tullut tehty, niin on kyllä ollut käyttäjälähtöinen virhe, että ei siinä sen puolen, kun en äly vaan katsoa niinku tarpeeksi tarkkaan sitten kännykkää. Pari pummia on nyt tullut tehtyä tässä, mutta ei onneksi hirmu pitkiä, että nämä on tämmöisiä tosi lyhkäisiä ollut. Mut niin, siitä viimeisimmästä 130 kilometristä yli 100 lenkistä, niin se mun pisin lenkki ennen sitä oli 42 kilsaa. Senkin ajoin silleen monta kuukautta ennen ja hyvä kun siinäkään pääsin niinku maaliin asti kunnialla, niin olin mä toki ajanut sitten semmosia 30 ja jopa 40 lenkkejä monta, mutta ei se ole ihan sama asia kuin ajalla sitten joku satku. Silloin kun mä ajoin viimeksi, mä olin Rääkkylässä eli noin 60 kilometrin kohdalla, niin mä olin aivan loppu ja rikki. Onpa ollut kyllä aikamoinen Via Dolorosa tää reissu, mutta ihan mahtavia uutisia. Rääkkylä S-Marketista sain uudet kuivat sukat ja nyt on laitettu muovipussit vielä sukkien päälle, niin tällä pitäisi pärjätä aika pitkälle. Et siitä ei niinku mennyt tulla yhtään mitään enää sitä ajamisesta ja sen jälkeen tulikin bonkki, elämäni ensimmäinen ja kamali. Luulin, että henki lähtee ihan niinku suoraan, että oli aivan kamala olo. Sitten mä siinä söin ja keräilin itteni ja pääsin ajaa sen loppuun asti kyllä. Mut siinä meni niinku 12 tuntia koko operaatiossa ja nyt on kuitenkin tässä 51 kilsaa takana ja energiaa tuntuu olevan ja voimaa kuitenkin jaloissa ihan mukavasti ja on mulla tää uusi pyöräkin, niin hyvältä tää vaikuttaa. Ja mä en
Mä toivon, että siisti jos ajella niin kuin suunnilleen 20 keskarilla. Nyt näyttää toi komootti, että on 19,5 keskari, niin sehän on tosi hyvä. Kun vaan malttaa mielensä nyt kaikissa ylämäissä ja tälle, ettei lähde täysillä tarpoa. Kyllä ne saa alamäissä kiinni sitten ne kilometrit. Tänne ei olisi kyllä tarvinnut tulla tätä pummia tekemään. Ei vitsi. Jes, pummista selvitty. Oli kyllä aika suolainen ylämäki tulla takaisin. Aha, täällä on tie ainakin. Kyllä, suoraan mennään. Ai. Tästä tää ei oo hirmu mutainen. No, katsotaan mihin tää menee. Muistelen, että tää on hieno reitti. Ehkä kerran aiemmin on tästä ajanut. Mut mulla on nää 32 milliset GP5 tonniset, niin nää nyt ei... No kyllähän näitäkin varmaan voi gravel-renkaana ajatella, mutta... Joo. Ois voinut ehkä jättää nämä seikkailureitit täältä nyt sataselta pois. Tulla joskus vähän myöhemmin. Tässä sitä ollaan. Ei vaan mitään, tuo elämäkin jatkuu tonne Kuuseen asti. Ei vitsi, tää pyörä niinku uppoo tänne maahan. Ihan hirveetä. Nyt oli kyllä luulot pois. Kohta. Ja seikkailu ei kun jatkuu. Nyt on ollut kyllä vähän 57 kilometriä nyt siis ajettu. Vikat 7 on ollut hankalia. En kyllä ihan älyä, että miksi mun piti laittaa tätä seikkailua tänne reitille. Kun niinku toi asfalttisatanenkin olisi ollut jo ihan riittävästi. Mut nyt mä oon jossakin niinku metsäautotiellä, jossa ylämäkiä ja tää pyörä tarttuu tänne kiinni. Tulee paha ikimuistoinen tästäkin. Mut kyllä musta tuntuu, että nyt paukkuja ois tohon satkuun. Nyt musta tuntuu, että paukkuja ei oo tähän satkuun. Vitsi. Onneksi ylämäen jälkeen yleensä tulee alamäki. Tää on jo ihan jees. Oho. Vähän turha iso morkulaa kyllä. Ja taas pummi. No eihän tää ois... Eipä tää ois extreme juri pyöräretki, jos ei vähän tämmöstä seikkailua täällä ois. Hop. Tää on pienempää ratasta ja... Oi, no niin. Pyörä uppoo tänne niinku ihan täysi. Great. Ei mitään kestää, se on hyvä. Joo, nyt ei kyllä lähde. Nyt meni tunkkaamis hommiksi. Kenkä läpimäräksi. Yes. Ei. Miksi? Mä tulin hakea seikkailua, mä sain seikkailua. Joo, tähän mä olin tulossa. Mä en ottaa tähän pysähyn ja otan kuvan kyllä nyt tästä seikkailusta. Ja nyt ajettu 63 kilsaa.
Nämä viimeiset kilometrit on mennyt ihan älyttömän hitaasti. Mä en ajatellut, että mä tunkkaan pyörää niinku umpihangessa. Joo, easy vappusatanen ja ei mitään seikkailuja. Se niin menee. Voi luoja auto. Miksi tehdä asiat itselle helpoksi, kun ne voi tehdä vaikeaksi? Se on kyllä minun motto. Ai hei! Aurinko paistaa. Ai et. Ja sitten taas täytyy muistaa, että mulla kun nyt ei ole sattumoisesta syystä nyt kiire yhtään minnekään. Mä en oo täällä ajamassa jotakin kilpailua ihtenikaan. Et pystynkö ajaa ylipäätään ton satku. Ja nythän tää kyllä maistuu. Maistuu tämä ajaminen. Onneksi kohta lähtee se asfalttipätkä. Sitten yritän ottaa vähän iisimmin ja semmoista niinku tasaisen tappavaa vauhtia taas jatkella. Mutta on kyllä kivaa. Ruokaa on ollut tarpeeksi, kaikkea välipalapatukkaa. Noita Jolloksen vauhtikarkkeja. Hito jees. Ja mikä parasta, niin on tää nyt kuitenkin ollut tosi mukavaa täällä viettää vappua näin. Hui. Ja kyllähän tää hiekkatiet nyt tuo oman mausteensa tähän hommaan. Aika mukavaa näitä ajella. Kuka näitä mäkiä on tänne laittanut? Joo, nyt jatkuu asfalttihommat. Katellahan tuossa 75 kilometrin kohdalla sitten taas uusiksi. Ja nyt matka on kertynyt 83 kilometriä vähän päälle. Kyllä se vahvasti siltä näyttää, että Extreme Jyri tämän vappusatasen ajelleen. Kävin pitämässä tauon tossa nyt 80 kohdilla tuossa Kontiolahden ABC:llä. Venyy vähän pitkäksi kyllä toi tauko. Ja huomasin, että väsy kyllä on läsnä. Siinä vedin semmosen 3 vekejuustoa ja munkia ja pari kahvia, niin eiköhän tässä nyt jaksa sitten. Ja otin vielä vähän tuosta jonkinnäköistä energiajuomaa, missä on magnesiumia ja muuta, niin eiköhän tää tästä. Aurinko rupesi paistaa aivan täydeltä taivaalta. Todella loistava juttu. Piti vaihtaa takkikin siis nyt. Mulla oli toi kevyt untsikka, niin se rupesi tuntua jo vähän kuumalta, niin vaihdan tähän tämmösen ohuempaan versioon. Pieliksi oikeastaan virtaa vettä ihan urakalla tosta ohi juoksuttavat kuurnaa. Mutta on kyllä ihmeellistä. Toissa vuonna kun mä tein tän ajon, niin mä olin jo aivan rikki ja loppu silloin 60 kohdilla, mikä yllätys tietenkin oli aivan liian pitkä matka mulla se satku. Mut nyt kun on ajellut tällä konalla, niin, ja vaikka on tullut kaikennäköistä seikkailuakin tässä, niin eipä tässä nyt niinku ihmeitä, että se on vaan semmonen fakta, että laittaa tätä poljinta toisen eteen, niin se pikkuhiljaa se matka siinä niinku etenee. Niin tää on jännä tää mun pää, että heti tekis mieli ruveta selittelemään tähän, että no meni nyt kyllä aika pitkään ja aika monta tuntia tässä ja ei keskarit päätä huimaa, mutta mä lähdin ajaa vappusatasen ja se näyttää erittäin todennäköiseltä, että mä myös sen tässä ajan, niin tämähän on ihan pelkkää voittoa. Ja tää mun elämäni toinen yli 100 kilometrin lenkki, niin että jos sen satku ylipäätään ajaa, niin se on mun mielestä ihan jo saavutus. Ja näinhän siinä on käynyt, että
Mittarissa on tällä hetkellä 99,3. Se tarkoittaa sitä, että aivan kohta lävähtää mittarin maaginen 100. Olipahan reissu. Olipahan seikkailu. Mä sen kyllä ajan tohon lähikauppaan ja ostan kaljan sieltä. Samoilla vauheilla. Au. Oho, 30 vauhtia. 99, 98. Sata. Se on siinä. Aika mukava fiilis. Semmonen fiilis, että voisi tätä nyt jatkaakin tässä vielä, mutta kyllä on semmosia tuntemuksia jaloissa, että eipä pahemmin kannata. Mä nyt mihin menin tasan tarkkaan tuonne lähikauppaan. Pari olutta siitä ja sitten kotiin lepäämään syömään ja ehkä yritän tänään jonkin sortin venyttelyä tai muuta vastaavaa. Tästä tuli tämmönen video tällä kertaa. Kiitos kun olit mukana. Katsotaan mitä ensi kerralla. Ja eskortti. Olipa nätti. Mut kyllä pyöräily on parasta.